onneksi mä oon ollut astian blokkarina työurallani tuolla foorumin valiossa. Kaikkien tehtävä on pitää työyhteisö siistinä. Kansanedustaja ei ole liian iso herra korjaamaan astioita. Näin se vaan on. Moi. Minä täällä taas. Tervehdys. Tällä kertaa ajattelin puhua aktiivimallista, osa 3 ja presidentin vaaleista. Aktiivimallihan tarkoittaa sitä, että työttömän henkilön pitää 3 kuukauden aikana tehdä joko 18 tuntia töitä, tienata yrittäjänä noin 2,5 euroa tai osallistua työvoimapoliittisiin aktiivitoimiin noin viikon verran. Yksi keskeinen argumentti aktiivimallia vastaan on ollut se, että kaikkialla maassa ei ole mahdollisuutta täyttää näitä aktiivisuusvelvoitteita ja usein tällöin on viitattu Itä-Suomeen ja vielä ehkä tarkemmin Kainuuseen. Niinpä onkin mielenkiintoista, että viime tiistain Kainuun Sanomissa Kajaanin TE-toimiston päällikkö kertoi, että työttömälle löytyy tarjontaa yllin kyllin. Ja tässä tekstissä sanotaan, TE-toimiston johtaja Tiina Veijola tyrmää vanhan legendan, ettei Kainuussa olisi töitä tai työllistymistä edistäviä palveluja. En väitä, että aivan varmasti kaikille työttömille löytyy mahdollisuus täyttää aktiivisuusedellytys. Mutta en myöskään hyväksy sitä, että nyt jo etukäteen väitetään, että on suuri joukko työttömiä, jotka eivät pysty sitä edellytystä täyttämään. Uskon, että yritystä on ja onnistumista on. Sitä paitsi on erinomainen asia, että valtiovarainministeri Orpo on jo nyt ilmoittanut, että työvoimapalveluihin tullaan panostamaan reilusti lisää rahaa, jotta tämä aktiivisuusedellytyksen täyttyminen olisi vieläkin todennäköisempää. Aktiivimalliin liittyy se, että SAK on kutsunut porukat mielenosoitukseen helmikuun alussa kello 11 Senaatin torille. Kello 11. Onko siis kyseessä se, että vain työttömät, eläkeläiset ja ammattiliiton toimitsijat ovat tulossa? Ei. Vaikka tiedän toistavani itseäni, niin sanon, että on aivan kummallista, että sellaisetkin työssä olevat ihmiset, joilla on työrauhavelvoite päällä, voivat pokkana lähteä töistä ja jättää koko päivän väliin osallistuakseen SAK:n mielenosoitukseen aktiivimallia kohtaan. Eli vaikka on työrauhavelvoite ja työntekovelvoite, ne ei olekaan, vaan on oikeus osoittaa mieltään työaikana. Tästä on juuri valmistunut Evalta selvitys, jonka mukaan missään Euroopassa ei ole näin laajaa oikeutta kesken työpäivän lähteä, eli jättää työpäivän tekemättä, lähteä osallistuakseen poliittisiin mielenosoituksiin. Jarkko Eloranta, SAK:n puheenjohtaja, muuten sanoi, että no mistäs niitä keikkatöitä nyt löytyisi yhtäkkiä, kun ei niitä tälläkään hetkellä ole. Hei Jarkko Eloranta, tiedäksä, että kun säädettiin 300 euron suojaosa työttömille kuukaudessa, niin kummasti vaan löytyi näitä 300 euron keikkoja joka puolelta maata ja tosi paljon. Eli tämän päivän tutkimusten mukaan noin joka viides työtön tekee näitä yli 300 euron keikkoja kuukausittain. Eli kun se tuli riittävän houkuttelevaksi, niin näitä vaan löytyy. Kyse on aivan samasta, eli kannustimista työntekoon. Toinen aihe on presidentinvaalit. Tänään perjantaina on tullut 2 uutta galluppia, joiden valossa on mahdollista, että Sauli Niinistö valittaisiin uudelleen tasavallan presidentiksi jo ensimmäisellä kierroksella. Varsinainen uutinen näissä gallupeissa on kuitenkin se, että Paavo Väyrynen, tuo ikiliikkuja, kirii kovasti kiinni Pekka Haavistoa. Ihmisillä on oikeus äänestää myös taktisesti, ja itse asiassa olen kuullut, että jotkut sellaiset henkilöt, jotka eivät suin surminkaan halua Paavo Väyrystä toiselle kierrokselle, ovat tästä syystä äänestämässä Sauli Niinistöä. Ja että taas jotkut sellaiset, jotka eivät suin surminkaan halua Pekka Haavistoa toiselle kierrokselle, ovat tästä syystä äänestämässä Sauli Niinistöä. Kaikki argumentit, kaikki perustelut ovat yhtä hyviä. Jokaisella on ihmisellä yksi ääni, hän päättää, miten sen käyttää. Tärkeää on, että menette äänestämään. Kaikki käyvät äänestämässä demokratiassa. Ihmiset saavat itse valita, jos jollakin on kova kannatus ja demokraattisesti se on muodostunut, niin hyvä niin. Ensi kerralla muuten
vastaan niihin kysymyksiin, joita kiitos vaan on minulle tullut liittyen BenTV:ssä käsiteltäviin aiheisiin. Palataan siihen viikon päästä. Moi! Ai että on sotkusta porukkaa. No nyt se on parempi. Ei ihmeessä. Tää lattiakin. Onkohan täällä missään lattia räsyä?